musta niin kuin tässä aika monesti aliarvioidaan se, miten tärkeitä niin kuin yksittäiset sanatkin on. Niin mediatuotanto sanana niin on musta silleen, että se ei ole kyllä hirveän tarkka tai se, että enemmän se hämmentää mua kuin helpottaa mua, että tämähän vastaa mun tarpeeseen, te teette tätä. Niin se on ehkä silleen, että mä olisin tosi tarkka, että onko se nyt se, mitä teidän kohdeasiakkaatkin oikeasti niin kuin heti identifioi, että tota mä oon nyt etsimässä, tota mä tarviin, vai hämmentääkö se sitä. Ja sitten jos tätä menee vähän tänne alaspäin, niin se teidän seuraava value proppi on, mikä pitää ensinnäkin scrollata, että se tulee esille tämmöisessä keskimäärässä niin kuin näytössä, niin on se, että asiantuntijoille ja vaikuttajille, mikä tavallaan kiinnittää huomion tuossa, niin nyt ehkä se taas seuraava kysymys, onko asiantuntijat ja vaikuttajat niitä B2B-ostopäättäjiä, niitä markkinoijia? No asiantuntijoitahan ne on ja niin kuin asiantuntijoita näissä meidän sisällöissä vilisee, että se on selkeä kohderyhmä, ne on yleensä ne, jotka esiintyy niissä tuotannoissa, mutta se, että jos tuossa pitäisi puhutella sitä ostajaa ja rakentaa valueproppia sille, niin toi on ehkä niin kuin third person profiili, ketä tuossa alleviivataan ja vaikuttaja tuossa selittelyä, mutta vaikuttaja tuossa on siis vaikuttaja as in ihminen, joka vaikuttaa muihin, eli tekee jotain sisältöä jossain alustassa, ei niinkään niin kuin tämmöinen somevaikuttaja, että se on se alkuperäinen teesi ton taustalla. Meillä luki tuossa aikaisemmin, että miksi ostaa mainos, kun voi omistaa koko ohjelman. Eli oli ideana, että kun teet Podi-sarjan itse tai YouTube-videosarjan, niin et tee mainosta, vaan teet ohjelman. Mutta siitäkin jengi sanoi silleen, että mut mikä ohjelma, että onko se tietokoneohjelma vai televisio? Että toi sanottaminen ja kiteyttäminen, ja mä sanon, että me ollaan pahimpia menee just siihen sudenkuoppaan, että kaikki näyttää kirkkaalta oman nanokokoisen kuplan sisällä, mutta sitten sen kuplan ulkopuolella jengi on silleen, että